Terve! Asukas haluaa, että retkityyny pysyy patjassa kiinni. Tehdään kiinnikkeet. Piirretään nahkasta ympyröitä 4 kappaletta. Näin. Sitten leikellään ne siitä palasesta irti. Noin. Sitten tehdään pieni reikä siihen keskelle. Ja sitten laitetaan nauha ja huomata, että tehtiin liian pieni reikä siihen ja tehdään isompi. Yes. Isompi reikä niin alkoi menemään. Ja tehdään hommat taas viimeisen vielä, niin laitetaan nauhalenkit tuohon keskelle, niin ei lähde nahkat venymään. Ompelin nuo pyöränauhat kiinni tuohon, että ne jää paremmin kiinni. Sitten laitetaan teippi, että se on helpompi ommella jatkossa. Näin. Sitten sovitetaan paikka tuossa noin. Ja ei kun kaikki ommellaan kiinni. Näin. Siinäpä Singerin laulaa. Naks, naks, naks. Ja tarkistusta vaille valmis ja asiakkaalle viesti, että voipi hakkee. Moi!